No niin, iltaa tossa ja, tai iltapäivää vaan. Oli tullut lisääkin fanipostia, oli tullut kortti, hauska kortti. Tässä lukee, että hei Niilo 22 lukee videolla. Fantsut, terkut täältä ihanasta Berliinistä on. Olen ollut täällä katsomassa snooker-turnausta, joka päättyy tänään hotellissani. Asuu yksi törkeä narkomaani, jota pitäisi tempaista leukaluuhun niin, että leuka menisi paskaksi. Taksit ovat kerman värisiä. Oslo on Norjan pääkaupunki. Tennareista hajosi pohja, perkele, se on moiskista ja loiskista. PSV, teille terveisiä. Kiitos kortista, hieno kortti. Sitten oli tullut tämmönen ja sitten hetken, ei sitä kauaa mennyt, kun postiluukkuun tuli tämmönen paketti. Lähdetään sitäkin sitten avaneen tässä. Tässä päällä lukee heti, että saa avata. Pitää avata videolla. Tästä mä veikkaan Bengalin tiikeriä taas. Tästä kirjeestä veikkaan Bengalin tiikuria. Bengalin tiikeriä mä tässä veikkaan, että tulee taas. Ainahan hyvä Bengalin tiger, että välillä putkahdella. Tai sitten jos ei tää Bengalin tiger, niin tää voi olla toi Egyptin pyramiidit tai sitten se viikinki. Viikinki saattaa olla. Egyptin pyramiidit tai Bengalin tiger tai viikinki. Niin mä veikkaan, että tää olisi viikinki. No ei vais. Bengalin tigerihän sieltä tupsahti ja vie muoveissa. Tätä ei ole vielä avattu, tätä Bengalin tigeriä, mutta tää avataan. Ja tähän tulee Nimmarella varustettu Bengalin tiikeri on myynnissä 2 eurolla. Nyt on taas sen Bengalin tiikeri myynnissä. Nimmarella varustettu Bengalin tiikeri lähtee 2 eurolla. Näin. Taas saatiin myyntiin yksi Bengalin tiikeri. Sitten vähän isompaan lahjoituspakettiin. Hyvää uutta vuotta ja lumen. Täällä on hauska piirustus piirretty Niilosta ja VT:stä. Siinä on meitsi pyöreenä vähän turvoksissa ja VT on siellä soikka holakkana tyyppinä. Siellä pitkä huiskekaveri. Siellä VT ja meitsi. Kiitoksia lahjoituksista, tai näistäkin ne lahjoittaneille, tai lahjoituksista. Tänään on aika runsaasti tullut lahjoituspaketteja, niin lähdetään katsoa, mitä täältä tulee. Mä veikkaan pitäisikö veikata? Mä veikkaan, että mä otan täältä ensimmäisen Bengalin tiikeri. Sekin on muoveissa. Taas on toinen Bengalin tiikeri myynnissä 2 eurolla. Sitten mä veikkaan, on kolmaskin Bengalin tiikeri 2 eurolla myynnissä nimellä varustettu. Yes. Sitten on lisää Bengalin tiikeritä 2 eurolla myynnissä. Ja lisää on myynnissä 2 eurolla. Ja nyt näitä 2 euron Bengalin tiikereitä nimmareilla varustettuna on kaikille halukkaille. Täällä on joku kirjekin. No ei, mikä kirje täällä on? Lue videolla. Moro möhkö 22. Onko Mikaelilla eli Niilo 22 kevättä kummissakin rinnoissa? Oletko laittanut jo pyörän kesäkuntoon? Ettenimme poikien kanssa laittaa taas vähän ongelmaa, että sinulle ja lumen. Olet
Oletko koskaan punninnut, paljonko sinun pitää painaa? Ota haaste vastaan, kokeile, paljonko pää painaa ennen kesää ja kesän jälkeen, eli pää puntariin vuon. Montako kertaa olet pikkasen liukastunut tänä talvena? Kiertääkö patteressa virta vai paljonko näyttää preekoja mastermittarisi keittiössä? Mitäs muuta? Ei tässä muuta, niin olisi kiva nähdä jotain uusia videoita tuon päänpunnituksen lisäksi, esimerkiksi jumppavideoita tai jooga. Oletko saanut paljon kehuja naisilta sun uudesta luukista? Sopii tosi hyvin. Tai parta tohon naamaasi leukaan. Pidä lippu korkealla ja soihdu tanassa. Kiitoksia. Nämä ole nyt niin sanot, nämä on ongelmajätettä, mutta ongelmajätteen voi muuttaa rahaksi. Nyt olisi sitten, kun sitä kysyttiin, että olisiko mulla Bengalin tiikereitä myynnissä, niin nyt mulla olisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyt mulla olisi 7 Bengalin tiikeriä ja kaikki on 2 euroa kappale. Kuka ostaa nimmareilla varustetun Bengalin tiikerin? Nyt niitä olisi taas myynnissä meikäläisellä. Osta pois. Saat nimmarin 2 eurolla. Näin. Nyt niitä olisi myynnissä taas 7. Ja oliko tää sitten, tää yksi Bengalin tiikeri tässä sitten, oliko tää 8 vai onko tässä? Tää on jo, tässä on, niin toi ei ollut myynnissä toi Bengalin tiikeri, mutta nämä Bengalin tiikerit ovat myynnissä sitten. Nyt niitä sitten halukkaille on. Kiitos. Bengalin tiikereistä saadaan taas myydä pois. Muutetaan ongelmajäte rahaksi. Saadaan rahaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos rahan arvoisista Bengalin tiikereistä. Jos joku haluaa saada ihan uudenkin Bengalin tiikeri, se on vielä muoveissa. Otetaan muovit pois, niin se on ihan uusi. Jos joku haluaa vähän käytettyä Bengalin tiikeriä, löytyy sitäkin. Mutta on 2 uutta Bengalin tiikeriä, aivan uutta. Ne on ihan muoveissa vielä. Niin, ja tää on maksutta ja tän arvo on 17,45 €. Että nyt kipin kapin äkkiä tilaamaan meikäläiseltä 2 eurolla Bengalin tiikeri. Nimmareilla varustettu, nyt niitä taas on. Ei muuta kuin tällaiset videot tällä kertaa. Kiitos rahan arvoisista Bengalin tiikereistä.